Mukavaa perjantai-iltaa kaikille täältä kauden viidennen rallin MM-osakilpailun huoltoparkista kuumasta Jordaniasta. Ja tervetuloa seuraamaan viikonlopun ensimmäistä InCar-special-lähetystä. Toni, vedetään nippuun mutta kerrotaan vähän katsojille, millainen tuo EK1 on. Ja täytyy sanoa, että se on aika huima avaus, tai oli aika huima avaus tälle kisalle. No joo, se oli tosi nopea itse asiassa. Siellä oli muutama hitaampi mutka, mutta muuten pääosissa niin lähes täysillä mennään koko ajan. Ja siinä oli heti alussa semmosia aika kinkkisiäkin paikkoja, missä joku pajero oli mennyt nurinkin harjoituksissa, mutta meillä oli sitten omat tilanteemme siellä. No meillä oli kaikenlaista pientä siellä vähän. Että ei se mun mielestä se ei ollut ihan pientä. No meni se vähän leveeksi ja kerran yritin survasta jarrua, niin menikin jarru ja kytkimen väliin alka, niin ei löytynyt koko polinta, niin meni vähän leveeksi sen jälkeen siinä. Ja olihan siellä sellaista pientä tilannetta. Mut mun mielestä oli semmoinen avauspätkä tälle Jordanian rallille, että niinku unihiekat karis saman tien pois ja päästiin niinku asian ytimeen välittömästi. Kyllä, ilman muuta, että oli tosi vauhikas ja oikeastaan tosi mukava pätkä. Joo, samaa mieltä on minä, mutta nyt hypätään hei autojen kabiiniin ja mennään katsomaan kuljettajien suorituksia tällä huippunopealla EK1:llä. Nyppy oikein tosi hidas jatkuu. Vesi pitkä oikein koo aukeen. Vasen 10 lyhyt vasen servo takaviisto. Niin ja nyppy täys 100. Oikee eri sisältä aukee yli nypyn 200. Huomio oikee täys oijo ja vasen nopee oijo ritki. Niin jatkuu vasen eri sisältä. 300 yli. Oikein tosi hidas risteys. Mene sisältä. Jatkuu. Oikein täys. 400. Hae oikee loiva. Ylinypyn heittää. 210. Vase oikee täys sisältä. 120. Vasen täys. 130. Pikku nyppy oikein täys minus sisältä suppuun. Huomio 100. Vasen eri. Mene sisältä. Jarru 8. Vasen nopee. Mene sisältä. Aja. Ja oikein täys. 160. Pitkä oikein eri. Mene sisältä. Jarru 4. Lyhyt vasen nopee. Tiukka. Liukas. 150. Oikein nopee. Sisältä. Aja. 160 yli. Huomio. Vasen nopee sisältä, 2. Nyppy oikein hidas sisältä, idä 2. Vasen tosi hidas, mene sisältä. 5. Vain nyppy keskeltä, oikein hidas kääntä. Vähän tilaa. Jatkuu oikein taas aukee yli nypyn. 100. Vasen loiva, oijo. Nyppy täys, 5. Nyppy pitkä, vasen eri sisältä, pidä. Ja pirun pitkä oikein eri, oijo ja pidä. Ja vasen eri sisältä kääntä, 100. Vasen täys yli, 2 nypyn aukee. Huomio 100 yli. Oikee, tosi hidas. 6. Oikee täys, miinus aukee yli nypyn, 6. Vasen K, mene ja käännä, 5. Oikee täys, miinus yli nypyn sisältä, 100. Vasen täys yli nypyn sisältä, 100. Hae pitkä nyppy, vasen loiva, tiukka, ylinypy sisältä 120. Vasen täys miinus sisältä, huomio 6. Pitkä vasen, eri tiukka, aukee, jarru 4. Lyhyt oikein hidas tiukka ylinypyn. Siis lyhyt oikein hidas tiukka ylinypyn. 3. Oikein tosi hidas. Kaksi pitkä sisältä, heti vasen 4, tosi sisältä pehmeä. Heti vasen 2. 110 ja oikee 6. Siis oikee 6. 20. Oikee 1.
Soralle 20, vasen 1. 110, oikein 3 eli hypyn. 40 suppo. Vasen 2, eli oikein 1 eli nypyn. 20, vasen 1. 30, oikein 2, eli vasen 1. Kirraa 2 pitkä. 30, vasen 3. Siis vasen 3 jatkuu, oikein 1. 40, oikein 2, miinus 20 suppu. Lyhyt vasen 4, älä aukee. Siis lyhyt vasen 4, älä aukee. 20, oikein 4. Jatkuu vasen 1. 20, huomio. Vasen 3, ylös, heti pitkä nyppy, oikein 4. Jatkuu vasen 6. Siis pitkä nyppy, oikein 4. Jatkuu vasen 6. Jatkuu nyppy oikein 5. Siin nyppy oikein 5. Jatkuu oikein 1 yli nypyn. 30. Vasen 2 miinus. Heti nyppy 1. Jatkuu nyppy vasen 3 pitkä. Heti oikein 3 pitkä. Heti vasen 2, 20 huomio. Vasen 2 yli 2 nypyn. Jatkuu jarru. Nyppy vasen 1, 10 ja oikein 6. Siis huomio vasen 22, nypyn jatkuu jarru, nyppy vasen 1, 10, oikein 6. Jatkuu oikein 2, eli nypyn. Jatkuu vasen 3. Heti oikein 2, eli nypyn. 20. Vasen 1, eli nypyn 20. Ja pitkä nyppy, vasen 3. Siis 20 pitkä nyppy, vasen 3. 30. Vasen 2, kirra yli nypyn, piru pitkä jatkuu, jarru huomio, huomio, oikein 5 yli nypyn, jatkuu oikein 6. Droite à fond. Dans 30 mètres, derrière petit arbre, droite 140. Sur gauche à fond, 100 mètres, gauche 138 plus 1000 et 3. Et gauchy, 200 mètres, attention, gauche 110 plus derrière buisson. Et droite 110 Milon. Sur gauche en même plus Milon. Et droite ferme 120 moins. Sur gauche 110. Attention, 20 mètres, droite 90, ouvre d'anguet, sur droite 120, 70 mètres, gauche 113, ferme 50 épingles, ouvre 80 mètres, droite 130 plus Milon, hein, en panne, ouais, 150 mètres, long droite frein pour gauche 130 plus, long soft coupe au quai tape. Gauche 130 plus son coupe au question se tape, 250 mètres. Devant maison, droite 110, Milon corde. Droite 110, Milon corde, ouvre. 350 mètres. Ota, gauche 5 pour droite 140. Ota, hein, c'est pas ce qu'elle fait. Gauche 5 pour droite 140. Ouvre. Sur gauche à fond, corde légère, sur droite, droite et gauche à fond, 100 mètres, droite 140 plus corde, sur gauche 159, ferme 140 bon au buisson, ferme 140 bon au buisson et gauche 136 mille en corde, sur droite à fond, 100 mètres, droite 140 moins 1000 en corde, ouvre, sur gauche 136 mille. Ouvre et droite 136 mille en rail. J'ai pas corde gauche. Ok. 130 mètres. Gauche 130 mille en ouvre en ciel frein pour droite 120 moins. Droite 120 moins et gauche en plus mille en. Et ciel pour droite 110 plus long tard. 150 mètres. Gauche à fond corde profonde. Ouvre en ciel. Sur frein pour ciel, pour gauche 140 moins moins long. Sur droite ferme 140 moins moins long.
et gauche en 40 moins moins court. Et gauche à fond en ciel, ouvre fin pour 120 mètres, droite en plus milon. Ouvre fin pour 120 mètres, droite en plus milon. Et droite à fond ciel en sortie. Hyvät katsojat, kiitoksia InCar-spesiaalin osalta seurasta. Tämä oli tällä erää tässä. Joo, ja rallihan jatkuu tällä MTV3-kanavalla 00:45. Moi. Moi moi.